Kyllä se vaan näin on, että kesä meni ja siitä yksi merkki on se, että hukassa käynnistyy syyslukkari. Me päästään tänään tutustumaan uutuuslajeihin. Syyslukkari uutuustunneista päästään tänään siis juttelemaan ja jotenkin siihen vahvasti musta tuntuu, että liittyy tää takana oleva IC7 vai mitä vinkkejä? Kyllä liittyy, eli nyt saadaan kaikki uudet pyörät. Kaikki on ihan täpinöissään näistä. Joo, me ollaan pitkään odotettu nyt ja mitä tässä uudessa pyörässä erilaista siihen vanhaan verrattuna, niin tää on helpompi säätää. Ja vastuksen säätö on magneetilla, jolloin aivan pienellä liikkeellä saadaan eroa siihen vastukseen. Ja sokerina pohjalla niin nyt pystytään mittaamaan watteja, eli asiakas näkee millä vastuksella watteina hän ajaa tuota pyörää, kuinka paljon hän tuottaa tehoja. Ja nyt tuli heti paljon uusia juttuja. Mä pysyin siinä kärryillä, että tämä on helpompi säätää, se oli hyvä, mutta miten nämä watit sitten, mikä juttu se on? Joo, nyt jos aikaisemmin ohjaaja on kertonut, että säädät vastusruuvia oikealle ja laitat sellaisen vaikka keskiraskaan ylämäen, niin se on hyvin subjektiivinen kokemus. Ja meidän on ollut aika vaikea tietää sitten, että millä vastuksella ihmiset ajaa, kuinka kova se harjoitus on. Ja myöskin sitten asiakkaan näkökulmasta, niin aika paljon ihmiset kysyy, että kuinka paljon sitä vastusta oikeasti pitäisi laittaa. Ja nyt tämä uusi pyörä mahdollistaa sen, että me pystytään sanomaan sulle vaikka, että nyt Joonas alkuverryttelyssä laita sun oman painon verran watteja, eli vastusta käytännössä. Jolloin me pystytään suhteuttamaan jokaisen ihmisen kokoon ja painoon se vastusmäärä. Eli summa summarum seuraaminen, kaikki oikeastaan helpottuu. Kyllä joo, ja muuttuu tarkemmaksi. Ja se käytännön hyöty ehkä on juuri tuossa, että sä tiedät, miten harjoitella tarkemmin. Ne arvailu jää nyt vähemmälle, että millä vastuksella mun kuuluisi ajaa. Syksyn lukkarissa on siis tämä power cycling. Miten se poikkeaa aikaisemmista? Joo, nyt me tarjotaan sitä power cycling-tuntia normaalien tuntien lisäksi. Ja sinne kannattaa tulla, jos on kiinnostunut siitä, miten ne wattit ja se voimantuotto kehittyy siellä, ne omat tehot pyörittämisessä. Ja se tunti on rakennettu sen wattimittauksen ympärille. Sen Power Cycling-tunnin idea on, että niillä kun käy, niin oppii näkemään sen, että kehitynkö minä, nouseeko mun wattit, pystynkö mä ylläpitämään pidempiä aikoja, onko mä tehnyt oikeita asioita. Vaikka paljon kaikenlaista tässä kuultiin, niin ei pidä säikähtää käytännössä. Kovinkaan moni konkreettinen asia ei muutu. Joo, ei muutu ja edelleen voi tulla tunnille mukaan niin, että tulee vaan kuuntelemaan hyvää musaa ja fiilistelemään ja ajamaan semmoisella vastuksella, mikä tuntuu minulle juuri tällä hetkellä hyvältä. Musaa teemoitetut tunnit, niitä on kans nyt siis tulossa. Joo, tää musaahan näyttelee aika tärkeää roolia sisäpyöräilyssä, niin nyt me ollaan tehty vakio tuotteeksi tämmöinen tunti, jossa on aina joku musateema. Eli käynnissä oleva musagenre ilmoitetaan asiakkaille etukäteen, eli ilmoitustaululla ja somessa. Ensimmäinen genre on suomipop, joka toimii aina. Ja sitten se voi olla seuraavan kerran vaikka rock tai joku kone klubimusa. Niin kuinka paljon näihin sitten voi kaikkimme vaikuttaa? Tämä on asia, jossa on äärimmäisen helppo kuunnella asiakasta. Eli kannattaa laittaa ohjaajille toiveita. Rentoutustunti tullut kanssa hukan lukkariin. Mitä se tarkoittaa? Tämä uusi tunti on puoli tuntia kestävä erilainen harjoitus, jossa ei suoriteta mitään. Tunnille voi tulla vaikka tämmöisissä arkivaatteissa suoraan vaikka töistä. Ja siellä opetellaan rentoutumistaitoja. Ei ole aina niin helppo rentoutua. Tietyt ihmistyypit rentoutuu helpommin kuin toiset. Vähän niin kuin toiset nukkuu paremmin kuin toiset. Ja sieltä ehkä voi johtaakin jotain, että jos vaikka kärsii semmoisesta yöllisestä heräilystä tai ei saa unta, tai kokee, että on semmoinen vauhti päällä, kierrokset liian kovalla koko ajan, ei pysty rauhoittumaan ja pysähtymään, että jos tunnistaa itsensä näistä. Rentoutuminen on oiva tapa parantaa näitä asioita, kehittää niitä taitoja. Ja rentoutuminen on samanlainen taito kuin mikä muu tahansakin. Ja sitä tulee harjoitella, jos kokee, että siinä ei ole, on heikko. Läsnäolotaidot ehkä kulkee aika tiiviisti käsi kädessä tämän rentoutumisen kanssa. Se, että siellä ollaan hiljaisessa salissa ja se tunti on suunniteltu sillä tavalla, että siellä on sellainen musiikki, mikä tukee rentoutumista ja tehdään niitä harjoituksia. Hengitys on pallea hengitys ja rauhallisen hengityksen harjoittelu on avainasemassa, kun puhutaan rentoutumisesta. Eli kiireisessä arjessa meillä on tapana hengittää pinnallisesti ja nopeaa.
Ja se on viesti keholle ja aivoille, että minulla on joku hätä. Ja siitä tapahtuu, se aiheuttaa muun muassa stressihormonitason nousun. Mutta heti kun me ruvetaan hengittää rauhallisesti, syvään, uloshengitys on pitkä, niin se on viesti meidän keholle ja aivoille, että minulla ei ole mitään hätää. Siinä oli paljon viisaita sanoja. Meillä ei ole tällä hetkellä mitään hätää. Uusia tunteja siis tullut lukujärjestykseen. Loput löytyy netistä, lukkarista. Ei muuta kuin testailee uusia, pitämään vanhoja siellä omassa kalenterissa. Kiitos Vikke tästä. Hei, tehdään sillä että hyppää sä tuo pyöräselkää. Muotaan sitten tämän rentoutumisaspektin tähän loppuun. Ja tämän myötä ensi kerralla jotakin aivan muuta. Samoin.